Radalla 1 Volkswagen Passat Jokelasta vuoden 97 ajokia ohjaa Tomi Ruoka radalla 1. Ja vastaan tässä Streetman-luokan lähdössä tulee Peugeot-kuljettaja Timo Hietalahti. Ja mukana lähdössä Mainossulka Oy, Puro Kujala ja mainossulka.fi, sieltä lisätietoja mainosmaailmasta. Suhteellisen kiukkuisesti liikkuu Peugeot 13.7 ja Passatille 15.1. Streetman luokka 11.3 ei ole vielä paras mahdollinen. Mennään kuitenkin 20. Parantaa puolitoista. 10 siinä parannettiin nätysti 11.371. Ja Ford Escortia kuljettaa ykkösradalla Jarmo Paappanen, vastaan Passat-kuljettaja Tomi Ruoka radalla 2. Streetman luokasta mennään ja kakkosradan paras kellotus toistaiseksi 15.1. Voitto ykkösradan Escort-kuljettajalle 14.6 tasaan. Pikkuluokkoluokan kärki ukkona. Luokkaa Tomi Ruokan radalla 1 ja vastaan tulee Braketeesia luokan 4 nopein. Pasi Forcell Olkillaan. Tänään paras aika 12.5. Lähde tarjoaa Make.fi. Tulotteet, banderollit, auto- ja ikkunateippaukset, mainos, tekstiilit, tarrat, logot, opasteet, palomainokset, kaikki suunnittelusta toteutukset. Make